Vähän superspottoa mitalta 600 luokkaan. Ja näin on kaikki valmista, Mari Pirkkiniemi Haussurikanilla. Ja näin on kaikki valmista Eetu Uusitalo Twisterillä. Ja näin sitten Paisaneella Timo Naaranoja. Mari Pirkkiniemi Haussurikanilla lähtövuoron ja lähtöluvan. Ja siellä ollaan ensimmäisen kierroksen jälkeen siellä 4.
verran vähän noita sääntöjä, miten mennään. Ja näin sitten Tysonilla Timo Naaranoja. Ja näin hienoni Timo Naaranoja Tysonilla. Tällä hetkellä fysiotutus 86-18. Lillahilla